Kiitoskis kaikille. Milla tuli pitkästä aikaa Lohjalle ja toi vähän tuliaisia. Joo, herkkuja. Me maistellaan täällä nyt paljon erilaisia karkkeja ja vähän keksintapasia. Ne on ostettu tuolta Blippo-sivustolta, ne on kaikki japanilaisia karkkeja. Tuli vähän ikävä tässä Japanin makuja, joten päätin, että nyt pitää tilata ja vähän maistella. Ja me tehdään tää kahdessa eri osassa videoa. Täällä on niin paljon karkkeja. Tää on pöytä täysin nyt. Niin tehdään osa tällä videolla ja sitten jokaisesta mausta niin voidaan vähän arvostella meidän mielipiteitä, että sillä YouTuben 5/5, 0/5 systeemillä, että minkä makuuden, mikä haju, pakkaus hyvä ja tämmöstä, niin että kannattaa kostaa. Nimenomaan, että onko se sen arvosta. Mutta aloitetaan. Mistäs aloitetaan? Aloitetaanko kynistä? Kynistään! Täällä on tällaisia karkkikyniä. Paljon eri makuja, mistä ei ole mitään tietoa, mitä nämä ovat. Mutta halusit pinkin. Äänkö sä halusit? Aina, joo, voin nostakin. Mä voin ottaa sen ruskean, niin... Mä oon kolammakuinen. No nimenomaan. Voi vissi. Mä oon joku mysteeri, mä kuulitko täällä ole yhtään. Eli nää on kaikki erillisissä pakkauksissa ja... Voi voi. Se on surullinen kynä. Voi voi voi. Mulla on tosi aktiivinen, täällä on joku random jalkapallo sen päässä. Tosi urheiluista. No, näyttää tähän kyniä tässä, mä mietin. Okei, vähän se. No ehkä. Ei ihan kynän muotoisia, mutta... Haju. Tällainen todeta kaiken tuoksu. Niin, mutta miltä sen, niin kun, jos se kertoo niin kun vaaleanpunaista, niin onko sen lähellekään sitä, mitä se pitäisi olla? Ei edes tiedetä, mitä nämä oikein pitäisi olla. Niin. En tiedä, minkä makuinen tämä on, mutta... Tämä on aika, ainakin, on ainakin hyvä. Todellakin kokikseen tuoksuinen ja ainakin on kovaa. Menee ikuisuus kuitenkin, että saa tämän nieltyä. Tai mulla itsellä on ainakin se, että mitä kovempi karkki, niin ei uskalla hirveästi niin kuin heti purasta, kun muuten siihen. Hampaat menee. Nimenomaan. Ja vaaleanpunainen on ainakin. Mä en ole ihan varma, minkä makuinen tää on. Niin kuin näissä pakkausissa ei todellakaan ole mitään englantia oikein missään, niin tää on vähän tämmöstä arvausleikkiä, niin... Mutta hyvä. Antaisin no asteikolle ehkä... Mitäs täs nyt sanois? Ehkä joku kolmonen. Tämä on niinku 5/5 sillä tavalla, että kun tämä maistuu kokikselta ja tämä on Suomessakin on paljon eri sellaisia kovia kokiskarkkeja, jotka maistuu täsmälleen samalta, niin se ei ole niinku pettymys ainakaan malta ja se tuoksukin semmoiselta kuin pitää, mutta se on tietenkin ihan niinku mausta kiinni varmastikin, että tykkääkö vai eikö. Niin. Tämä on tosi makea. Jep. Ja en osannut oikein sanoa, että minkä makuinen tämä on. Eli ehkä siitä vähän tippupisteitä, mutta... En tiedä, olikohan tämän tarkoitus olla mansikka. Joku marjainen. Elikkä... Puccio! Seuraavana puccio! Grapefruit. Grape. Täällä sisällä on... Se on niinku puhdas vaaleanpunainen, vaan siellä sisällä on jotain... Rondomoranssia. Möykyjä. Tämä on vähän persikanmainen. Ja noi ääniä tuolta toisesta paikasta kuuluu. Eikö se maistamaan? Niin. Se on niin kuin sitkeä tuolta sisältä. Ja on niin kuin laku sitkeys. Mm.
No hyvä, ei liian kirpeä tai... No, on tää makea. Mm. Mm. Kreippi voi olla niin jotenkin semmonen hapan. On se semmonen minimaalinen sitrusmaku. Mm. Mut tosi mieto. 5/5. Joo, mä sanoisin ihan saman. Mut se on toki, että jos ei tykkää sitrusmaisesta mausta, niin ei välttämättä sitten pidä siitä. Ja se oli aika loppujen lopuksi hajuton, että oli siinä vähän semmonen... Tosi mieto. Niin. Ja makuukin oli aika mieto, mutta ihan hyvä. Teknisiä ongelmia. Joo, meillä teknisiä ongelmia. Meillä on semmonen kissa vieras tässä. Yllättävä. Aina pilaamassa mun videot. Pois. Soda, ramune, karkkipussi. Japanissa on paljon tämän makuisia karkkeja ja itse asiassa niillä on varmaan muistaakseni jäätelöä ja ehkä jotain muitakin herkkuja tässä maussa. Tätä on vähän vaikea kuvailla ehkä, koska tätä ei oo Suomessa eikä länsimaissa, mutta heillä on. Niin, sitä on sitten hyvä. Bussin mukaan vähän kolmea erilaista, mutta ne on tota... Onko se kaikki kuitenkin vähän samantyyppisiä? Niin, varmaan aika samantyyppisiä. Tämäkin on eri erillispakkauksissa. Useimmiten japanilaiset karkkipussit, ne kaikki on erikseen pakattu. Tämä on tavallaan hassua, että koska aika paljon niin kuin roskaamista. Mutta... Niin. Ja se on hassua kans, että japanilaiset niin hirveesti siellä on niin painottaa, niin kuin, että pitäisi olla ekologinen ja kierrättää kaikkia sitä. Sitten kaikki on erikseen pakattuja. Työntää nenäänsä. Tuoksu paljon. Niin tosi minimaalinen. En osaa kyllä yhtään sanoa. Tuli semmonen tosi kirpeä. Ja mun tulee vähän semmonen kirpeä ja sitten toi purukumi jotenkin tästä mieleen. Ja. On tosi kirpeä. Semmonen ehkä sitrusmainen. Voisi vähän spraitti mieleen. Mun mielestä on vaan semmonen kurkkupastilli suoraan sanottu. Ja nimenomaan, että mä itse en tykkää niinku kirpeästä melkein ollenkaan, niin sit heti tulee semmonen että on kirpeätä. Mut ei niinku super semmoista hapan kirpeätä. Mutta no, on sisällä jotain rakeita. Asteikolla. No mä itse en tykkää just kirpeydestä, niin mä oon... Mä laittaisin sen 4/5. Onhan se varmasti sitä, mitä se kuvastaa olevansa. Mutta se on just semmonen maku, mitä välttämättä itse ei niinku ostais. Ehkä kaverilla, joka nimenomaan tykkää niinku kirpeydestä, niin se olisi hyvä ahja semmoisella. Silmät vieläkin menee. Oi voi. Raikkautta. Raikasö. Herää kummasti. Joo, no mä kyllä tykkään tästä mausta, tai siitä limusta ainakin, mitä on juonut Japanin reissulla, niin limuna se kirpeys, että kun se on kylmää, niin on tosi hyvä, mutta en tiedä, mä en ole ihan varma tästä karkista. Mutta ehkä sanoisin, että 3/5. Onnen. Kiinnostaisi kyllä maistaa sitä, niin kuin sitä juomaversiota.